Frisbee Golf SM-kisat eivät kiinnostaneet Yleisradioa, eivät lähettäneet TV:stä mitään siitä. Yli miljoona ihmistä harrastaa tätä hienoa frisbee golf lajia. Tämän lajin, urheilulajin tähti oli ottanut kantaa tähän ja vähän pahoitellut Ylen suuntaan, minkä takia näin tehtiin, niin Yle oli vastannut lakonisesti, kuten valtion virkamieslaitos vastaa. Emme katsoneet, että se olisi kiinnostanut ihmisiä sillä lailla, että se olisi syrjäyttänyt yleisurheilun ja huomioon. Nyt kaikki vihreät, vasemmisto, vihreä, Yle, kuunnelkaa, mikä laji oli teille frisbeegolfia paljon tärkeämpi. Ilmansaasteiden rallikisat. Oliko Jyväskylän MM-rallia? Minä en yleensä rallia katsele, vaikka mikä vihreä poika olekaan. Ei vaan muuten niin pirusti innosta nämä kaahailijat. Taitavia sinänsä totta kai, mutta en tiedä sitäkään, onko he hyviä esimerkkejä nuorille kuskeille. Maantiellä ei taida olla, mutta esimerkkiä nuoret pojat ottavat näistä rallikuskeista myös. Mutta Yle todellakin näin. Tämähän on ilmansaasteiden kannalta erittäin huono laji, tietääkseni. Eiväthän ole edes mitään sähköautoja, vai ovatko? Eikö ne ole ihan bensavehkeitä? Joka auto tupruttaa ilmansaastetta ilmaan. Ylehän on huolissaan ilmastonmuutoksesta. Onko oikeasti?